Ruotsalaiset ovat keksineet tällaiset perunankuorimishanskat. Testaamme miten nämä toimivat. Aika nihkeästi lähtee tää. Kyllä se lähtee. Aika kovasti saa hangata. Kyllä. Peukalolla kun tosta vetelee, niin kyllä se sitten lähtee. Sitten peukalo vähän rasittuu siinä, mutta ei oikein päästä tästä näin. Kokeilla näin. Oikein hyvin ei toimi kyllä. Täytyy sanoa, että Vinkki TV ei suosittele ruotsalaisia perunankuorimishanskoja perunoiden pesu, mutta nämä on erittäin hyvin. Perhana paarma puri. Nämä on erittäin hyvin. Kokeilla tosta. No, erittäin hyvät. Aikko tekeekin hyvää. Hyttystä ja paarmojen puremien raapimiseen. Suosittelemme kutittavien kohtien raapimiseen. Ruotsalaiset perunankuorimishanskat. Vinkki TV.